tämän laitteen nimi on CyberCycle, eli tämä on niin laite, jossa on yhdistetty hyvin monipuolisesti fyysistä aktiivisuutta, mutta sitten myös niin pääkopan rasittamista. Eli mun pitää ohjata tämä pyöräilijä tässä tällaisella kahvoilla ja sitten vaihtaa vaihteita ja samalla sitten polkee, että se etenee tämä pyöräilijä. Ja tämä on niin loistava peli ensinnäkin niin motivointiin, että tässä on sisältöä, mikä kiinnostaa. Ja sitten myös sitä, että mun pitää niinku monipuolisesti käyttää ajatuksia tässä mukana, kun mä saan pyöräilijän liikkumaan oikeaan suuntaan. Ja tästä on tehty tutkimusta tästä CyberCyclesta. Ja sen ainakin yhden tutkimuksen mukaan niin ikääntyneillä niin saadaan niinku kognitio paranemaan tällä laitteella treenaamisen myötä, niin paremmin kuin normaali kuntopyörällä treenaamisen myötä. Eli sillä tavalla toivottavasti meidän käyttäjät myös jatkossa niin muun muassa tämän laitteen myötä pystyisi motivoitumaan sitten siihen aktiivisuuden lisäämiseen. Tästä on tehty tutkimusta tästä CyberCyclesta ja sen ainakin yhden tutkimuksen mukaan niin ikääntyneillä niin saadaan niin kognitio paranemaan tällä laitteella treenaamisen myötä niin paremmin kuin normaali kuntopyörällä treenaamisen myötä. Elikkä sillä tavalla toivottavasti meidän käyttäjät myös jatkossa niin muun muassa tämän laitteen myötä pystyisi motivoitumaan sitten siihen aktiivisuuden lisäämiseen. Ja tätä voisi siis ainakin periaatteessa pelata kaveria vastaan myös. Joo, meillä on nyt vain yksi laite tässä näin, mutta periaatteessa kyllä. Siinä saisi vähän lisää haastetta. No onko sellainen mahdollista, että kaveri vetää yhden rundin ja sitten pitää niinku yrittää vaikka lyödä hänen aikansa siinä? Niinku, joo, haamumahdollisuus pitäisi löytyä. Ja sieltä tuli ohitus. Joo, se on tärkeä. Nyt meni vaihtoehto vähän, oi, väärään suuntaan. Vaihdetta vähän isommalle ja irti.